Kansanedustaja Eero Suutari oli tuossa äsken avajaisseremonioissa mukana leikkaamassa tuota nauhaa. Miltä tämä nyt vaikuttaa sitten näin valtiomiehen silmin tämä aktiviteettipuisto? Todella virkistävältä ja uudelta, että on todella mukava ollut tässä alussa olla mukana. Ja minä uskon tähän konsepti, tähän platformiin ja sitten tähän kansainvälistymiseen tässä asiassa. Miten uskot, että tämmöinen puisto sitten vaikuttaa tähän Vuokatin alueeseen näin matkailun osalta ja muutenkin taloudellisesti? No se tuo lisää kansainvälisiä matkailijoita. Ennen kaikkea tietysti Venäjältä, mutta myös niin kuin tuolta länsimaista Saksaa myöten uskoisin, että tänne tulee, kun tämä on niin kuin Vuokatti profiloitunut Suomessa kaikista ympärivuotisimmaksi matkailupaikaksi. Tämä tukee kyllä sitä erittäin hyvästi. Eli koet, että tämä on hyvä asia ja tällainen puisto pitikin tehdä? No Vuokatin kannalta ja Sotkamon kannalta enemmän kuin 100 jänistä kyllä tämä asia.